Isä, kiitos siitä, että saamme luottaa ristissä työhön. Saamme turvata siihen, että sinun pyhä vedesi puhdistaa kaikesta synnistä, jotta tätä evankeliumia ei voi päivittää sen nykyaikaisemmaksi, koska se toimii nykyisyydessä niin kuin se on toiminut aina. Sinä lähdet Jeesuksen syntiemme sovitukseksi. Sinä myöskin parannat sairaita, että sinä olet opettanut sitä. Eivät ihmeet ja merkit jääneet apostolien aikaan, vaan sinun pyhä henkesi tekee samoja tekoja. Sinun pyhä henkesi opastaa, lohduttaa, neuvoo, rohkaisee. Saamme elää siinä rohkeudella, jonka henkesi antaa. Saamme uudistaa voimamme niin kuin sinä uudistit opetuslasten voimat, jotka olivat menettäneet sen. Kadottaneet elämänsä ja toivonsa. Kristus meissä, kirkkauden toivo. Herra, ristimisen työhön me turvaamme ja luotamme. Kohtaa meitä tänään täällä kallion.